Reipasta päivää, tänään on syystunnelmointi ja Kuutin kanssa käydään vähän nautiskelemassa sateisesta kelistä. Sade yllätti pyöräilijän, ei haittaa. Tänään testissä on uudet, oota vähän! Tänään testissä on Enduro tämmöset tuulta pitävät hanskat. Katsotaan mitä ne sanoo. Ja ennen kaikkea mä oon onnellinen siitä, että mulla on nyt eka kerta MT500 spray pants, eli ei varsinaiset sadehousut, mutta melkein, niin limitillä mennään. Sitä ota tän linjan tästä. Tossa on sulla nätti lippa, sit lätäkö kautta ja sit iloinen pomppu sieltä. Täällä on syystunnelma. Hei! Päivän pyöräsetappi on se, että allekirjoittaneella on dude, täysjäykkä dude, koska voin. Ja Kuutilla on Canyonin spektraali. Mikä spektraali toi on? Tää on ysi. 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 Ja vuoden 21. 21 ja sulla on tää Maria Puurovärinen, ihana. 29 kiekko. 29. Ja nythän tänään huomataan selkeästi se, että allekirjoittaneella kun on leveät renkaat, niin mulla on aavistuksen parempi pito. Mä sanoisin kanssa. Sä sanot sen, että minä voitan tässä lajissa. Joo. Kyllä mä luulen, että tänään on monella asin läskipyöräkeli. Kyllä. Kun itse mulla on useimmiten se, että läskipyörä on enemmän talvipyörä, mutta syksyllä otan se jo esiin siitä syystä, että polut kuluu vähemmän ja se on hauskempi ajaa liukkaalla. Katsotaan vaikka. Vitsi, tää on liukasta. Oikealle mennään tässä. Nythän on tää merkitty reitti keskuspuistossa. Mutta mä olin siis ihan oikeesti sauvakävele. Ei saa kiusata siitä. Ja mä löysin ihan hauskan reitin. Mä en tiedä kuka se on merkinnyt. No tässä kun tullaan tän Maunulan luontopolun kohdalle, niin mä löysin tämmösiä keltaisia heijastinnauhoja. Lähetään seuraa niitä. Tässä ei ollutkaan keltaisia. No nyt ei ole enää näitä keltaisia merkkejä, mutta tässä menee kuitenkin. Tässä on tää hautausmaan takana oleva mäkihyppymäen jämä. Tää on ihan hauska pätkä. Tässä nyt haluaa ottaa tosi niinku gettomeininki. Hei, hyvä soundi! Hei! Hei! Jee! Hei! Kuulet sä? Kuulet. Hei! Mutta se on jännä metaani kaiku. Hei! Mun tää on se yllättävän niinku polkukeskus tää. Tää on ihan sikana paljon kaikkea hauskoja. Tää on ihan hirveetä kuraa. En valita, mutta tänään on haastava keli. ei ehkä pitäisi hirveesti jäädä jumiin kuvaamaan mihinkään paikkaan, mut mitä Kuutti? Mitä sä kommentoisit tämän päivän meteorologista ilmiötä nimeltä sade? Joo, no siis onhan tää tämmönen koko kevään syyssää meininki, että tota, niin aivan mukavaa. Mutta tää kyllä kuuluu toisaalta aika vahvasti syksyn maastopyöräilyä, jos päättää jonain päivänä mennä. Mekin päätettiin tää pari viikkoa sit, niin silloinhan sit mennään. Sitten mennään. Ja mukavaahan se pyöräily on, etteihän tää pyöräily tästä niinku suuresti muutu. Ei, se on vaan tää koltsuluomilla. Paikalla oleminen on vähän synkkää. Vaate sen verran, tuultapitoit hanskat, tosi hyvät kädessä istuvuus, mutta tähän säähän ei sopivat. Mä luulen, että nämä on loistavat muuten syysajo, mutta kaatosateessa ei oikein valinta. Mutta hyvät. Mutta pakko sanoa, että nämä housut ovat edelleenkin kuivia. Nämä nyt on ihan pakasta vedetty, mutta ei ole tullut vesi läpi. Vähän mukavammat jalassa kuin hikoilee, kuin tuommoiset ihan niin kuin sade housut. Hauskaa! Tää on tää! Tää on kaikkien mutavellien äiti. Nyt tuntuu olla se iso lohi tässä. Niin. Siinä on niinku lyhyt matka duunia.
On märkä keli. Nää Enduran spraypantsit toimi yllättäen hyvin, siis nää MT500 spraypantsit. Nyt oli tämä reilun tunnin, karvalle 2 tuntia, ihan kaatosateessa. Ja nyt ihan loppumetreillä tuli vähäsen vettä sisään. Niin yllättävän vedenpito, että ne on vain enemmän niin kuin roiskehousut niin sanotusti. Tässä keissä olisi ollut ehkä parempi se täysin vedenpitävä MT500 housu, mutta ei huonoa. Mutta loistavat syyshousut, nää spraypantsit. Joo, hei! Kommentoi, kysy, liketä, laita kanavat ilaukseen, seuraa muissa sosiaalisessa mediassa ja nähdään polulla. Se on moro!